Halipatsuippa ja hyvää päivää. No niin, tuohon yöllä käytin töissä. Tosin siellä nyt ei todellakaan mitään ollut tehtävää. Siis minä menin sinne tosiaan siihen neljäksi ja siis ajoin sen koko alueen läpi, katoin, onko siellä mitään tehtävää, niin ei ollut. Ei siinä ollut mitään räntää tullut. Kaikki oli tullut vissiin vetenä. Jokainen kohta, missä niinku olisi voinut niinku hänäs lumitöitä tehdä, niin oli sulaa. Siis ihan täysin turhaa menin sinne, että puolen tunnin työ rupeama siitä nyt sitten merkittiin. Tosin mulla oli vähän semmoinen fiilis, että kannattaako tämmöistä niinku, näin niinku turhaa rupeamaa ruveta merkittämään. Mutta no, siitä saa nyt edes tähän. Ja kenpä sitä tietää, jos tässä kuussa tulee vielä lunta, mutta jos se jatkuu tällä, että kun siellä on nytkin tällä hetkellä plussan puolella toi lämpötila ja aika määrältä näyttää, että jos jatkuu tällä tämän loppukuun, niin musta tuntuu, että meikäläisen työrupeama oli vähän niinku sit siinä, koska mun työsoppari sitten päättyy tämän kuun lopulla. Että silleen, mutta joo, mie sitten kun kotiin pääsin, niin totta kai mä painoin takas pehkuihin ja sit siinä nukkumisen aikana mä näin tosi outoa unta, siis ja mä muistan sen unen vielä hyvin, koska se loppui vasta kun mä heräsin, että musta tuntuu, että tää mun, nyt kun mä oon kasvattaa näitä viiksiä ja sitten kun ottaa huomioon mun pitkän tukan ja tän parran, niin mä tein, mä näin jotain helvetin outoa unta, siis sellai eikä se lähti selittämään. No siis silleen, että meikäläinen oli jossain kirkossa, jossain semmoisessa, ja mun piti niin kuin esittää Jeesusta. Mun piti esittää mukavasti Jeesusta, sillä että mut puettiin helvetti Jeesukseksi sitten. Siinä kohtaa, en muista mikä se homman nimi siinä oli, että mun olisi pitänyt mennä jotain toista kautta sinne paikalle, missä toi sit oli. Mutta kun mä menin siitä, mistä mun oletettiin menemään, sit siinä lattiassa oli jotain tämmösiä niinku pyhiä tekstejä. Voi jumalauta, se oli niinku outo fiilis ja mun piti niinku mukamas painaa ne muistiin. Sit siinä niinku toi, eihän semmoista paskaa muista kukaan. Tai no omistautuneet ihmiset muistavat, mutta munlaiseni sanotaanko, ei muista millään tommosia välttämättä. No sit siinä tuli kaikenlaista semmoista koomista häslinkiä, mitä vois olettaa näkevä jossain amerikkalaisessa niinku komedialeffassa tai sarjassa. Ja sit siinä kun se oli sitä häslinkiä, meikäläinen juoksi siellä kirkosta, missä ikinä oltiinkaan, niinku ympäriinsä pakoon niitä kirkon henkilöstöä, niin sit meikäläinen avasi vaan silmät ja oli silleen, että mitä vittua mä justiinsa näin. Ihme unia niinku tälleen niinku puskista, niinku mitä toi edes liittyy minuun? Yrittääkö se kristinusko käännyttää minua unien kautta? Hyi. No siis kun homman nimiään on se, että minähän olen edelleen osana kristillistä kirkkoa, mutta en minä usko. Minä en usko toi kristinuskon käsityksiä, minä en usko enää siis no just sellaisen, mä en ole käynyt kirkossa tietysti kuin pitkään aikaa. No pakkohan mun oli tietenkin. Tai siis, pakkohan mun on ollut myös kirkon jäsen, koska muuten esim. Meidän pikkutyttö ei olisi saatu toi normaalilla kastetilaisuudella niin kuin nimettyä. Ja me haluttiin kuitenkin se, että niin, kirkon jäsen, joka ei usko siihen uskontoon, mitä se uskontokunta sitten edustaa. Että minä olen sitten semmonen. Ja nyt näkin semmoisen tosi oudon unen ja mä en jukolauta ymmärrä minkä takia. Mut joo, se siitä. Tuli paha kerttu jotain hauskaa tästä päivästä. Ja nyt mie sitten taas rupian pelailemaan tänään
en vielä kuvaile mitään, mutta luulenpa, että jossain kohtaa kirjoittelen vielä niin kuin sellaiset, että saan sen niin kuin ihan viimeisteltyä sen tämän käsikirjoituksen. Joo, mutta ei siinä. Jatketaan myöhemmin tänään. Jaa, tässä oli kevin hauska juttu, kun olin, tai rupesin pelaamaan sitä uutta peliä tuossa Xbox 360-sellä ja sitten oli jonkin aikaa taas, kun mä olin 360 käynnistänyt, niin oli vähän noitten batteri oli kulunut tuosta ohjaimesta, niin totta kai se loppui just tuossa, kun sain nyt peli alkuun. Onneksi oli valikko päällä, kun se loppui, niin eikö sitten, kun menee etsimään tuosta kaapista, että onko meillä battereita, niin eihän niitä ollut, niin pikakäyntikaupassa hakee vähän näitä AA-battereita. Mikäs siinä? No sitten, kun kotiot tulee, niin mikä sieltä on tullut? Pelaajalehti, mahtavaa. Ja kannessa on vieläpä semmoinen peli, mitä mä odotan oikein innolla, mutta tää Horizon Zero Dawn kiehtoo mua aika helvetisti. Sen verran, mitä on kattonut just traileria ja näitä gameplay-traileria, niin näyttää aika mielenkiintoiselta. Mutta se siitä, mä rupean nyt kokeilemaan, millainen toi peli sitten oikeastaan on ja katsoa, mitä päivä tuo tullessa kello on nyt. Tulee just 4, että saa nähdä. Jatketaan. No niin, ja tässä tämmönen vielä viimeinen höpötys tälle illalle. Elikkä nyt meitsi on pelannut sitä uutta peliä jo jonkin aikaa. No, kyllä mä nyt sen verran voin paljastaa, mikä se peli on, että toi, mikä hankittiin sieltä sumasta eilen. X-Sisteri jo veikkasi, että se olisi ollut tää Horizon Zero Dawn. Ei niin uutta peliä vielä sentään hankittu, vaikka se onkin hankintalistalla, niin kuin me kommenttiin vastasinkin. Mutta mä en usko, että niin uusi peli löytyy vielä antikvariaatista, niin kuin mä sanoinkin hänen kommentissaan, että tämmönen. Lord of the Rings War in the North. Lord of the Rings aiheinen roolipeli, jonka tarina on sen verran, mitä mä nyt tossa on pelannut, niin se linkittyy siihen Lord of the Rings elokuvatrilogiaan. Sillä että se on vähän niinku semmoinen, että sillä välin kun tämän Lord of the Rings trilogian tapahtumat tapahtuu, niin sillä välin tapahtuu toisia asioita toisaalla ja tossa me pelataan niinku niitä toisia tapahtumia, mikä on ihan itse asiassa ihan kiva, koska se on niinku just heti pelin alussa, kun alkaa pelaa, niin noi hahmot kohtaa just Aragornin siellä Breen kylän pomppivassa ponissa, oliko se Prancing Pony, se pomppiva poni, tää kapakka, niin se on periaatteessa hetkeä, se tilanne on hetkeä ennen kuin ne hobbitit saapuu sinne Briihin, siis nää Frodo, Sam, Merry ja Pippin ja niin edelleen, että ja siis ihan todella hyvä peli on ollut tähän mennessä, en oo oikein löytänyt valittamista. Sanotaanko näin, että se on vähän niinku Dragon Age-mäinen, että X-Sisters, kun sanoit, että sun lemppareihin kuuluu tää Dragon Age Origins, niin täytyy sanoa, että tossa on aika lailla samantyylinen fiilis. Eli jos sua kiinnostaa, niin otappa kuule toi rahapussi mukaan ja lähde etsimään Lord of the Rings War in the North. Arvostelu, mitä mä katsoin, niin se oli kyllä saanut mitä sillai 6-80 pisteen paikkeilla. Mutta ainakin mitä mä nyt itse oon pelannut, niin ei oo ollut mitenkään niinku huono peli. Mutta tosiaan aika lailla Dragon Age-mäinen, että Dragon Age-fanit varmasti saa siitä jotain irti. Ja jos tykkäätte Lord of the Rings, niin kuin Lord of the Ringsin maailmasta, niin olen aika varma, että toi peli tulee myös palkitsemaan siinä suhteessa. Mut hei, mie rupean nyt vääntämään itselleni vähän iltapurtavaa, tai siis iltapalaa, ja jatkan sitten pelailua, ja huomenna sitten mie rupean taas työstämään videoita, että semmoisen lupauksen pystyn antamaan tässä, ja ei siinä mitään. Tänään on ollut vähän erilainen päivä, vähän ehkä piirteempi päivä, ainakin mitä itse
aamulla tuli kuitenkin taas nukuttu aika pitkään, että päivä meni taas aika nopeasti. Mutta loppujen lopuksi ei se haittaa. Siellä on Rukalla nyt Alokki tai Jensku kokeili taas 2 vuoden jälkeen noita lumilautaa. Ja kovasti on puheita, että haluaa oman lumilauden ja kaikkea tuommoista hauskaa. Ja meidän pikkuneiti on edelleen tukkonen, mutta muuten on ihan hyvässä kunnossa kuulemma. Mut jees, ei tän enempää höpistä. Kiitos katseluista. Ajatus katkesi. Mitä se nyt? Niin. Huomenna jatketaan. Huomenna saattaa tulla jopa sitten videot. Tai siis niinku peliaiheista videotakin. Mutta ainakin sitten vlogin saatte. Katsotaan, tuleeko ihan yhtä hyvä vlogi kuin tänään. Mutta joka tapauksessa se on tältä illalta. Halivat suippa.